sun täytyy olla kyllä aika saakelin kuuro, ettei et sä niinku kuule mua. Pitäisikö mä ottaa susta kuvan muuta? Okei, mulla on suoritettu tutkimukset jo tosta. Ei mennä väistytty perä lentävä paskakasa. Mä en halua joutua ton... Yes, I'm ready to for dream fucking time. Okay. Hei, miksi mä tuhos sitä? Miksi mä en räjoitä sitä kuoliaaksi? Ihan selvästi mä ammun ton saatana Big Daddyn palasiksi. Tallennetaan uudestaan. Väistyy! Väistyy! No kävelkää nyt sieltä. Otan tästä kuvat tästä näin samalla, kun seisoskelette siinä. Okei, vielä yksi kuva, niin pitäis mennä loppuun asti toi tutkimus. Okei. Haa, Rosy Loot almost always contains rare invention materials. Tää on tästä nyt niin monta kuvaa, kun mä vaan saa. Small increase to max health and eve. Okei. No taas vielä yksi kuva. Ja nyt aloitetaan posauttelemaan näitä aivoja pihalle. Okei, tulos nyt tänne sieltä. Big fucker. No mihin? Mikä siinä? Joku vitun ovi. Perkele! Ime munaa, saatanan peli! Turhaan käytti healthipaskankin sitten sen takia. Se mä nytten oo. Tiedäks mitä? Jos mä en löydä sitä Big Daddy nyt, kun mä menen tonne takaisin, mistä ikinä sinne nyt pääsikään, niin... Mä... Fuck you! Okei, mistä sinne pääsi? Okei. Big Daddy on jossain täällä. Sillä on parasta olla mukana se pikkusisko vielä. Lataan nyt se vitun ase! Noi, loistavaa. Loistavaa. Pirun loistavaa, yes. No niin, lisää Adamia. Tällä pystytään taas ostelemaan kaikenlaista kivaa. No sinne meni muutama healthipaketti, mutta eikä se niin väliä jo. Tärkeintä on, että mulla on Adamia. Onhan tuossa noin häksätty masina. Ostetaan noita pari. Tosta saadaan tommonenkin. Käytetään toi, käydään hakee rahaa. Ding, rahaa tulee, sitä ei voi estää. Ostetaan täältä näin vielä yksi tollanen. Ei se niin hirveesti maksa ja... Daddy. Mikä toi jo? Rosie, se on eliitti Rosie. Kuitenkin. Mennään tänne. Ja... Nyt jiji vaan itsellesi. Sitten mennään tänne suuntaan. Vittu, tuo on tommonen lentävä.
Okei! Okay. Pikkuhiljaa rupes ottaan päähän. Mutta onneksi mä selvisin hengissä, joten eihän tää oo tämän näköä. No. Justis. Noni, ammu suus sellainen. Noi! Miltä tuntui? Niin, kiva. Varmasti tosi mukavalta. How much is toi? Siinä semmonen on. Jäi, katso taas. Mä haluan tietenkin noi kummatkin. Katsotaanko täällä parempia näitä? Lähitaistu French Lurker 2. Mä haluan sitä. Mä haluan jotain sellaista, millä mä pystyn lyömään lujempaa. Onko täällä mitään? Ei oikein. Harmillista. Insect Swarm. No, mä tarvitsen sellaista plasmislottia. Ei itse asiassa mitään. Winter Blast. The ultimate in freezing attacks lasts longer than any other. The most dangerous insect swarm of all. Oli vähän köyhä kyllä tää. Vähän köyhä kyllä toi. Hello, Big Daddy. Ai vittu, nyt mä otin. After Ryan takes this place, here is where they build their filthy golems and friends. Find the pieces of this city. Guide them. Jäädy. Ihan sama. Toivottavasti näin herää. Pistolilammuksi. On kyllä pahasti semmonen fiilis, että noi herää. Tallennetaan sitä peli tähän kohtaan. Mä en tiedä. Piip, piip, piip. Okei. Väärä suunta. Mennään tänne. No niin, päästä mut läpitte. Ding. Mikä ne toi oli? Käydään täällä. Okei. Se meni helposti kasaan. Mikä toi on? Perhana. Joku siellä vitu sinkoma siinä. Okei, missä se on? Ei tuolla. No, ammu vielä. No. Boom. Pip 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 pup pup pop pop. Konekiväri ammuksi. Hei. Taas täältä löytyy kaikkea. Mikäs tuossa on? Inventi. Katso taas. Mä haluun selkeästi automaattisia häksästyökaluja. Häksätäis tää muuten. Noin. No, mä saan tehty niitä kaksi. Noin. Ja sitten tehdään muutama. Tehdään. Katso taas. Vaatiks nää samoja? Vaatii. Tehdään pari tollasta ja pari tollasta ja muutama tommonen. Ai hitto, olis mulla Explodin pakit täys. No niin, napataas toi. Okei, mä tarvitsen ruumiin. Ruumiis! Hei, ruumiis! Tu tänne. Tse! Tule. No niin.